Zup! No se on Kosmos ja Henry tässä, morjesta! Toinen kipukaupan yrittäjistä ja tällä videolla mä näytän teille kesävinkkejä jalkapohjien ja nilkan aktivointiin. Ja jos tästä videosta on sitten sulle apua, niin mä toivon, että sä autat vähän minua ja muita ihmisiä. Tykkää, kommentoi ja te kaikki tai tee joku näistä, niin sillä tavalla me saadaan tätä videoa jakoon ja autettua myös muita ihmisiä. Ja jos sen päätät tehdä, niin kiitos! Mutta mennään sitten asiaan, eli mitä me saadaan tämmöisillä kesäisillä vinkeillä ja arkisilla päivittäisillä toiminnoilla parannettua meidän jalkapohjien ja nilkan toimintaa. Niin lähdetään käymään tuossa ulkona, niin mä näytän vähän erilaisissa maastoissa tehtäviä harjoitteita, mitä voit sitten ottaa sun kesäpäiviin mukaan. Zup! No niin, nyt me ollaan täällä pihalla ja käydään sitten läpi, että minkä ihmeen takia me halutaan lähteä ulos kävelee paljaan jaloja ja mitä hyötyä siitä meille sitten on. Elikkä ensimmäinen tärkeä vinkki on se, että kun sä kävelet paljaan jaloin ulkona erilaisessa maastossa, niin se pakottaa sut kiinnittää huomiota siihen, mitä sä teet. Elikkä se laittaa sut yksinkertaisesti keskittymään, mihin sä astut, miten sä astut. Elikkä se tekee sut paljon tietoisemmaksi sitä ympäristöstä, jossa sä oot. Ja niistä pinnoista, millä sä kävelet, koska sä et voi sitten ihan kävellä miten sattuu. Että jos siellä esimerkiksi sattuu joku kannonpala olemaan, kivi, koiran kakka, niin sä alat kiinnittää paljon enemmän huomiota siihen, miten sä liikut. Ja toinen juttu on sitten, että sä saat paljon enemmän aistiärsykkeitä. Nyt kun sä kävelet esimerkiksi nurmikolla, soralla, hiekalla, asfaltilla, erilaisilla pinnoilla, niin sä saat monipuolisia aistiärsykkeitä jalkapohjille. Ja meidän jalkapohjassa on hermopäätteitä todella paljon. Sanotaanko näin, että no huulissa saattaa olla melkein oikeastaan enemmän, kun mietitään kehon niin kuin ulkopuolelta, että siinä on ehkä enemmän noita hermopäätteitä. Mutta sen takia esimerkiksi monet ihmiset kutiaa jalkapohjista, kun sen tehtävä on ottaa informaatiota maasta ja sitä kautta asetella meidän kehon muita asentoja. Ja nyt kun me kävellään paljon jaloin eri pinnoille, me saadaan paljon erilaista informaatiota meidän kehoon. Sitten kolmantena asiana on se, että kun me kiinnitetään ensin huomiota siihen, miten me liikutaan, sitten me saadaan niitä aistiärsykkeitä. Ja sen jälkeen meillä jalkapohjan lihakset alkaa toimimaan ja sitä kautta myös meidän kehon muut asennot paranee. Elikkä kun meidän jalka ei ole pakattu sellaiseen niin kuin normaali kenkään, mikä on täysin niin kuin kilometrin mittainen pohja siinä, ja täysin tuettu, niin se jalkapohja joutuu tekemään töitä sen liikkumisen eteen. Eli siellä tulee muun muassa niin kuin lihasaktiivisuutta, tulee liikkeitä, tulee koordinaatiota, eli me saadaan monipuolista harjoittelua ihan vaan siinä, että me kävellään erilaisilla pinnoilla. Ja se, että tehdään tätä enemmän, niin ei tarvii niin paljon kompensoida sitten kaiken maailman varvasjumpilla ja jalkapohjajumpilla, niin otetaan päivittäisiin käyttöön näitä, että silloin kun mahdollista, niin ota kengät pois ja kävele erilaisilla pinnoilla ulkona. Et esimerkiksi mä pyrin aina kun mahdollista, niin kävelee paljain jaloin. Sitten jos tarvii kenkiä, niin sitten mä laitan paljasjalkakengät jalkaan. Ja niitäkin oikeastaan vaan silloin, kun ne on lähes pakko laittaa. Että pyrin kesäisin kävelee hyvin pitkälti paljain jaloin, että mä saan just nämä hyödyt. Katsotaan sitten muutamasta maastosta se, että minkälaisia kävelyharjoitteita voidaan tehdä ja liikkumisharjoitteita. Elikkä ensimmäisenä liikkumisharjoitteluna erilaisilla pinnoilla, niin otetaan ihan vaan paikallaan seisominen kahdella jalalla. Elikkä seisot molemmat jalkapohjat maassa, tunnustelet miltä se pohja tuntuu tai se alusta tuntuu millä sä oot. Sen jälkeen siirrä paino toiselle jalalle ja pidät tasapainon yhden jalan seisonnassa ja tunnustelet sitä sun jalkapohjaa, miltä tuntuu ne aistiärsykkeet sieltä maasta ja miten sun keho reagoi siihen yhden jalan tasapainotteluun. Eli pyrit tietoisesti tekemään jokainen näistä harjoituksista. Ne on todella yksinkertaisia harjoituksia, mutta se, että sä oot huomioit ja oot mahdollisimman tietoinen kaikista niistä tuntemuksista, mitä sun kehoon tulee. Sitten siirrä vielä toiselle jalalle se paino. Ja nyt seisot sitten toisella jalalla tasapainottelit. Taas kerran sama homma, miltä varpaiden välissä tuntuu, onko siellä minkälaisia aistimuksia, miltä jalkapohjassa tuntuu, mitä sun kehon muut lihakset tekee, kun sä koitat tasapainotella. Ja sitten voit laskeutua taas molemmat jalat maahan. Sitten toisena harjoitteena, niin ota ihan tämmönen varpaille nousu, päkiöille nousu. Eli teet, nostat kantapäät ylös, lasket alas, nostat ylös,
tasapainottelet siinä vaikka hetken aikaa ja sitten lasket alas. Ja tässäkin joka kerta kun teet tämän, niin tunnustele miltä sun jalkapohjassa tuntuu, miltä sun kehossa tuntuu, miltä se alusta tuntuu, onko se hiekkaa, onko se nurmikkoa, meneekö hiekkaa varpaiden väliin, onko nurmikkoa varpaiden välissä, onko teräviä kiviä jalkapohjan alla. Niin tunnustelet sitä. Sitten seuraava harjoitus, teet ihan kävelyä eri pinnoilla. Eli kävelet eteen taakse ihan rauhassa ja keskityt siihen sun kävelyyn ja niihin kaikkiin aistimuksiin, mitä sulle tulee jalkapohjissa. Miten sun keho haluaa lähteä ohjaamaan sun kävelyasentoa. Et jos huomaat, että oot pitkään kävellyt esimerkiksi vaikka kanta-askelluksella, niin sä näet, että se ei ole hirveän kiva nyt, kun sä oot paljaan jaloin. Eli mitenkä sun keho alkaisi muokkaamaan sitä sun kävelyä niiden aistimuksen ja tuntemusten pohjalta, mitä sulle tulee. Ja teet tätä hetken aikaa eri pinnoilla, eri alustoilla, nurmella, hiekalla, asfaltilla ja kokeilet vähän, että miten jokainen alusta vaikuttaa siihen sun kehon reagointiin. Ja seuraavana sitten tehdään ihan kevyttä hölkkää tai juoksua sillä eri alustoilla. Eli asfaltilla voit vähän juosta. Ehkä kannattaa pehmeämmältä aloittaa ensin, ei tule niin kovia tärähdyksiä. Niin nurmikolla juokset, hiekalla juokset, soratiellä juokset. Ja katot, miten sun keho reagoi sitten siihen sun juoksutekniikkaan ja miten se lähtisi ohjaa sun juoksua. Ja taas haet ne aistimukset sieltä, että miltä tuntuu jalkapohjissa, miltä tuntuu keho eri osissa, minkälaisia tuntemuksia on jalkapohjissa. Ja taas tuut mahdollisimman tietoiseksi siitä, mitä teet. Sen juoksemisen jälkeen, kun oot sen kokeillut, niin otapa tämmönen hiippailu. Eli hiippailet eri alustoilla niin, että koetat mahdollisimman kevyellä askeleella liikkua. Silleen vähän niinku koittaisit yllättää jonkun ja koetat hiipiä. Semmonen niinku mahdollisimman tonttumainen tai kissamainen, semmonen ketterä, hiljainen liikkuminen. Jalan alta ei kuulus oikeastaan mitään ja mahdollisimman kevyt semmonen askel, semmonen hiippailu tai sipsuttelu eri alustoilla. Ja miltä se sitten tuntuu. Ja sit kun oot sen kokeillut, niin otetaan vielä viimeinen. Ja tää on ehkä kaikista rajuin, niin on toi hyppiminen eri alustoilla. Eli teet tasajaloin pieniä tämmösiä, niin kuin, vähän niinku hyppynarulla hyppisit. Se pientä hyppelyä nurmikolla, hiekalla, asfaltilla, soralla. Ja sä huomaat, miten sun keho reagoi siihen alustaan, mikä sillä, jos sulla on vaikka pieniä kiviä sora-alustalla, niin sun täytyy hyppiä vähän eri tavalla kuin että sä olisit nurmikolla. Tai sama homma, että hiekalla vai asfaltilla. Niin pientä hyppelyä tasajaloin. Ja ne, jotka on sitten kaikista innokkaimpia, niin voitte tehdä vielä nämä pienet hyppelyt yhdellä jalalla, jos pitää tasapaino. Kokeilkaas, miten se sitten menee. Näin, tässä oli tämmöisiä arkisia kesäharjoitteita siihen, että ylipäätään liikut ulkona, niin teet tietoisesti näitä pikkutreenejä, mitä sä voit tehdä helposti, kun kaiken muun yhteydessä, mitä sä teet, vaikka oot kävelemässä kauppaan tai kaverin luokse kylään tai minne tahansa ootkaan liikkumassa, niin tee siinä matkalla, kun huomaat, että on erilaisia alustoja, niin tee näitä eri tekniikoita ja kato, miltä se sitten tuntuu ja miten ne ohjaa sun kehoa sitten nämä tuntemukset jalkapohjissa ja se alusta, mikä sulla on. Et meidän ei tarvitse tehdä erikseen niin paljon kaikkea varvasjumppaa ja jalkapohjajumppaa, kun me tehdään arkiaskareissa tällaisia asioita. Ja nyt jos tästä videosta oli sulle apua, niin tykkää, kommentoi ja te kaikki tai tee joku niistä, niin sillä tavalla saadaan tätä videoa jakoa myös muille ja autettua myös muita ihmisiä. Jos sen päätät tehdä, niin kiitos. Ei kuule sen ihmeempää, se oli Henry Kipukaupalta. Moro! Zup!